Huomenta kaikille. Rekola Jenni, ja tosiaan mä ajattelin, että ehkä kuva on enemmän kuin 1000 sanaa, niin tällä pystyy ehkä vähän esittää, että millainen meikäläisen insinöörin ura on ollut. Mä en ole, jos teistä jotkut murehtii siellä, että nyt mä en ole ihan varma, että mitä mä vielä lukion jälkeen tekisin, niin mäkään en tiennyt lukion jälkeen yhtään. Matikka ja fysiikka sujuu aina niin kuin helposti, ja 2005, kun mä oon kirjoittanut ylioppilaaksi, niin silloin vielä Nokialla meni lujaa, ja TTYlle ja TAMKille pääsi tosi helposti, niin sitten mä ajattelin, että no okei, että sähkölle ja tietotekniikalle pääsi kaikista helpoiten sisälle. No tietotekniikka tuntuu vähän vieraalta, että okei, no että mä menen sinne sähkölle nyt ainakin vuodeksi niin kuin miettimään, että mitä mä teen. Sitten siellä sähköllä ollessani mä huomasin, että mitä on sähkövoimatekniikka ja tehoelektroniikka, ja innostuin siitä. Ja sillä mä tarkoitan, että ei tarvitse murehtia etukäteen, koska ihan en mä tiennyt, että tehoelektroniikka on olemassakaan niin tavallaan, mistä sä voisit muksuna siitä haaveilla. Paitsi jos toki omat vanhemmat tai joku sattuu tekemään. Sitä mä sitten aloin opiskeleen, ja jäin sitten tekemään väitöskirjaakin vielä. Ja 2009 mä valmistuin dippaajaisiksi, sitten 2015 väittelin. Mä opetin paljon TTYllä. Tuolla on toi lumikuva, on tuosta Kangasalan SVC-asemalta. Ehkä olette joku lenkillä huomannutkin sen koko meidän sähköverkon risteyspisteen. Siinä ollaan mun opiskelijoiden kanssa, ja meillä on TTYllä hirveän paljon ulkomaalaisia opiskelijoita. Meillä on myös Smart Grid, kansainvälinen maisteriohjelma, niin sen takia huomaatte, että sielläkin sai koko ajan puhua enkkua. Ja sitten sen lisäksi mä oon päässyt reissaan paljon. Mä olin muutaman viimeisen vuoden TTYllä 3-4 kuukautta vuodesta reissussa. Tuossa on sitten sen lumikuvan alapuolella on Kuubassa, ollaan Muassa, missä on nikkeli avolouhos, niin siellä opetellaan sähköjuttuja jätkeen kanssa. Ja sitten tuossa keskellä mä oon Kiinan muurilla konferenssissa. Ja sit pari vuotta sitten mä totesin, että mä oon ollut 10 vuotta jo TTYllä töissä, että nyt pitää vaihtaa maisemaa. Niin sit mä lähdin Sandvikille, ja nyt mä oon tuossa Myllypurossa tekemässä noita kaivoskoneita, mitä tuossa on alemmat. Aivan mahtava tilaisuus päästä näkemään koneiden sähköistymistä. Olen siinä nyt tutkimusinsinöörinä kehittämässä ihan uusia koneita. Tuossa on alimmaisessa kuvassa on reilu kuukausi sitten lanseerattiin ensimmäinen hytitön lastari. Ja sitten tuolla ylemmässä kuvassa on vielä, tätä voi tehdä myös harrastuksena, on tämmöisiä paljon kansainvälisiä sähkötekniikalla organisaatioita. Tuossa ollaan nyt sitten Young Professionals-porukalla, meillä on ympäri Eurooppaa. Siinä jengiä ollaan tuossa Aalto-yliopistossa kuuntelemassa eri esityksiä, seilattiin tuossa Tukholman ja Suomen väliä. Tällaisia juttuja mä oon tehnyt. Sä kerroit tuosta uudesta koneesta, niin ilmeisesti se on niin kuin tämmöinen miehittämätön, eikö niin, että siellä ei tarvitse olla kuljettajaa ollenkaan, eikä ei tarvitse ihmisen mennä tuonne kaivokseen. Kyllä, just näin. Ja totta kai kaukkarilla ollaan ajettu pitkään, että se ei ole sinänsä juttu, mutta tässä on nyt ensimmäisen kerran, olette varmaan kuullut paljon artificial intelligence hömpötystä, mutta tässä se on oikeasti käytössä niin, että toi kone, kun sä merkkaat kartalle pisteet, että mihinkä se on menossa, niin se reitittää itse itsellensä optimaalisimman reitin, ja siinä on skannerit ja kamerat niin, että jos tuohon eteen menee ihminen seisoon, niin se osaa pysähtyä ja kiertää. Sä sanoit äsken, että oli helppo päästä sinne sähkölle. Itse kun mä oon vähän vanhempi tieteenharjoittaja suun verrattuna, niin silloin oli tosi vaikea päästä sähkölle. Minkä takia sun mielestä tällä hetkellä sähköala ei niin kauhean kiinnostava ole sitten? Tai miksi siitä ei oltu kiinnostuneita? Paha sanoa, koska mun mielestä tämä on maailman hienointa ikinä. Mutta totta kai tehoelektroniikka ja sitten säätötekniikka kulkee siinä niin kyljessä, niin
Toki tarvii olla tota noin, niin jonkun verran innostunut matikasta, että et siihen pääsee jyvälle. Nyt mä oon huomannut tuolla Sandvikilla, koska on hydrauliikka siinä seassa, niin hydrauliikassa on ihan paljon tota samoja ilmiöitä, mutta ihan super mielenkiintoista juttua. Mustakin tuntuu, että ihan aluksi niin kuin ne perusmatikan kurssit, ennen kuin sä saat sen niin kuin linkin johonkin, niin se ei ole niin motivoivaa, mutta sitten tehoelektroniikassa, kun pääsee oikeasti labrassa näkemään, sä pääset kokeilemaan, pyörität moottoria ja katsot, että okei, tälleen tämä säätö menee tai tälleen tämä ei mene, niin sitten se niin kuin teoria linkittyy niin siihen käytäntöön. Ja samaten nyt töissä meillä on siis tosiaan nämä, mistä nämä alimmat kuvat on, niin nämä on testiluolasta, tuossa on 5 kilometriä luolaa alla tuossa tehtaan alla, niin tämä on nimenomaan tällaista, että meillä on protopaja siinä ja rakennetaan ja testataan, niin sä pääset näkemään sen niin kuin teorian ja käytännön ihan siinä niin kuin joka päivä. Joo, tuossa nyt vähän, että mitä ero on ensin ammattikorkeakoulun ja yliopiston puolen opinnoissa, niin sitten vähän myöhemminkin tuolla, niin meillähän tietenkään ei se matematiikan niin kuin taso ole sillä samalla, mitä se sitten yliopistopuolella on, että meillä on kyllä paljon opiskelijoita, jotka on tullut lyhyellä matematiikalla, eikä sekään ole ihan kauhean hyvin suoritettu, että sitten on tehty vähän enempi töitä siellä opiskeluaikana, ja sittenhän monihan on jatkanut myöskin sitten vielä sinne diplomi-insinööriopintoihin, sitten kun on vähän aikaa takaa. 4 vuotta meillä ensin vähän parannellut niitä pohjiansa, että se ei tarvitse olla se kympin matematiikkaa, että voi tekniikan alalle tulla. Että ne olisi aika vähessä nuo insinöörit sit sen jälkeen, jos se olisi meillä vaatimuksena. Totta. Ja mäkin olen TTYllä opettanut paljon niitä, jotka on tullut TAMKilta, ja se on ollut tosi hieno, koska sitten on vahva käytännön tausta. Vähän aikaa ollaan jumpattu, että miten tämä derivaatti ja integraali taas menikään, mutta kyllä se on sieltä lähtenyt komeasti. No, mitä sä mieltä olet tuosta niin kuin työn merkityksellisyydestä, vaikka tuo Kangasalan asema tuolla oikeassa ylänurkassa, niin nyt tietysti kun ohjaaja ei katsoa, että kamalan ruma kasa, että miksi se on tarvinnut tuohon tuoda, niin kerroks sä vähän, mitä olisi, jos toi tuosta niin kuin pamautettaisiin pois, toivottavasti kukaan ei tee sitä, niin mitä se tarkoittaisi? Tai toi laitteet, joita tuolla on, ei toimisi, niin mitä se tarkoittaisi? No, kyllähän 15 vuotta sitten on pärjätty ilman tuota SVC-asemaa, mutta Suomessa sähköverkko on vahvimpia Euroopassa, niin vahvasti tämän rakentamisen ja niin kuin järjestelmällisen insinöörityön ja toisaalta meidän vahvan niin kuin regulaation ja valtion tuen ansiosta ollaan siinä tilanteessa. Vastaavasti sitten tuossa nyt noi kaivoskuvat, niin okei, voitte olla kaivosteollisuudesta montaa mieltä, mutta jos nyt, ja enkä mä siihen ota kantaa, mutta jos nyt joka tapauksessa kaivoksia maailmassa on, niin sitten se, että kuinka paljon me voidaan lisätä turvallisuutta sillä, että ne ihmiset ei ole tuolla maan alla, vaan ne on maan päällä valvomassa, seuraamassa sitä, ja on koneet keskenänsä siellä, ja sitten vastaavasti niin kauan kuin vielä ihmisiä meillä on maan alla, niin nyt kun me saadaan sieltä dieselin katku pois, saadaan täyssähköiset koneet, tuuletuksesta tippuu karkeasti puolet tuuletustarpeesta pois, niin siinä on valtava energiansäästö, niin kyllä mä koen, että mä tässä yritän omalla osuudellani parantaa maailmaa, ja niinhän mun pitääkin niin kuin motivoida itteni. Se on sitten toinen asia, että jos joku ei ole mun kanssa samaa mieltä, niin sitten ei ole, mutta näin mä sen näen. Ja sitten vastaavasti tuolla alakuvassa, Kuubassa ja Aasiassa puhuttiin paljon uusiutuvasta energiasta ja sen verkkoon liitynnästä, niin kuin aurinko- ja tuulivoimasta, ja miten se vaikuttaa sitten taas toisaalta sähköverkkoon, minkä takia tarvitaan tuollaisia sähköasemia, mistä sitten taas tuolla ollaan lumessa, niin kyllä mä koen sen tosi tärkeäksi. Ja niinhän sen pitääkin olla, että jokaisen pitää motivoitua siitä niin kuin omasta työstänsä. Ihan sama sitten, jos jonkun mielestä se on turhaa, niin olkoon, mutta itse nauttii siitä tekemisestä. Niin, tuuli- ja aurinkosähköä meillä ei olisi käytettävissä, jos ei olisi tehoelektroniikkaa. Se vähän näin ole. Että... Kyllä, kyllä. Niin, että ne on yksi olennainen komponentti siinä, että me saadaan meidän energiajärjestelmään sitten tämmöisiä... uusiutuvaa ja vähäpäästöisiä
energiamuotoja. Äskeisellä kysymyksellä tarkoitin sitä, että jos sähköt katkeisi, niin aika tuskasta meillä taitaisi olla täällä Suomessa aika nopsasti, että se on kai muutama sekunti, kun yhteiskunta olisi polvillansa sen jälkeen. Että todella niin kuin sen työn merkityksellisyyttä. Joo, mitä sinä, onko sinulla Jenni vielä jotakin, mitä sinä halusit sanoa näille? Eikä siellä on nyt meidän lukiolaisia kuulolla, toivottavasti vielä kuulolla. Ja onko sinulla jotakin, mitä mieltä sinä olet, että me ollaan molemmat tämmöisen niin hyvin harvinaisen tekniikan alan edustajia, niin miten sä oot kokenut, nyt on paljon tässä teekkarielämästä ollut puhetta, että se on tämmöistä sovinistista, kun se voisi melkein jo sanoa, tai joutuu epämääräisiin porukoihin, niin miten sä oot oman opiskeluaikasi kokenut ja nämä teekkarit mulla on mennyt aina hyvin, mutta on persona kysymys ja pitää niin kuin, kun on teollisuudessa töissä, niin totta kai niin kuin työmaat on siistiytynyt niin kuin ihan erilaiseksi siinä aikana kuin mitä mäkin olen ekoista kesätöistä niin kuin tässä 10 vuoden aikana tai 15 vuoden aikana ekoista kesätöistä siihen, mitä nykyään on, niin ihan erilaiseksi, mutta ei pidä ottaa pienestä itteensä, ja jos joku sanoo sulle, että sä teit väärin, niin sehän on vaan niin kuin älyttömän hyvä, että sanoo suoraan, että tämä meni vihkoon, eikä puhu selän takana. Mä tykkään siitä. Ei semmoisia varsinaisia ongelmia. Silloin kun mä aloin opettaa, mä olin 22V, ja sitten kun sulla tulee niin kuin 40V arabimies sun toimistoon, että hei, anna mulle 10, niin ollaan otettu isosti yhteen ja huudettu pää punaisena, mutta tästä ollaan päästy eteenpäin, ja sitten ne on ollut tosi hienoja oppimiskäyriä, kun me ollaan huomattu, että kuinka vaikka mä oon nuori nainen, niin mä oon ope, ja mä päätän, että kuinka tässä toimitaan, ja sitten meillä on loppujen lopuksi niin kun mennyt meidän ulkomaalaisten opiskelijoiden kanssa ihan hirveän hyvin tuossa. Esimerkiksi tuossa lumikuvassa, niin noin kaksi jätkää, yksi intialainen ja yksi Azerbaidžanista on nytten GE:llä töissä suunnittelemassa nimenomaan noita SVC-asemia, mitä tuossa selän takana näkyy. Sitten kun vähän aikaa otetaan yhteen, niin sitten päästään niin kuin ihan mielettömiin oppimiseen niin kuin puolin ja toisin.